kummallakin takana. Ja se tuntuu vaivaavan 2-1 tilanne. Koivu Selänne ja Selänne tekee! Nyt on pakko virittää! 44-12. Selänne tekee 1-0 Suomelle. Näin tämä Suomen ykköslinja virittää sieltä sellaisen ilotulituksen, että ruotsalaisjoukkue ei mahda mitään. Teemu Selänne, Saku Koivu kaksikko on siellä paikalla. Siitä se kiekkoa sinne maalin eteen. Sekä tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Ai! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivu lyö Suomen finaaliin! Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen ensi kertana. Se Vaarinen sekkikolmikko ollut loistava katko Suomen alueella ja nopeasti pelataan Riku Haalille kiekko. Sieltä spurttaa Värinhen toiselta puolelta.